Moro taas! Tällä kertaa ollaan menossa hakemaan Hukkasen auton huoltoon liittyviä osia. Meillä on alkanut jostakin syystä tuo auton kojelauta ja kaikki paikatkin pölyyntymään sen verran, että ajattelin, että pitäisikö vaihtaa tuo sisätilojen raitisilma suodatin. Se saattaa olla, että se on aika likainen, nimittäin se on vuonna 2018 kai viimeksi laitettu sinne, eli silloin kun tämä auto on valmistunut ja nyt on tässä jo 6 vuotta kulunut. Ikävää siinä on se, että se ei ole kovin helposti vaihdettavissa, eli ruuveja joutuu varmaan avaamaan. Oho, meneepäs hieno auto, katsotaan se. Tuossa. Todella siistin näköinen tuommoinen. Miksikä tuota nyt kutsuiskaan. Joo, käydään hakemassa semmonen suodatin ja asennetaan se paikoilleen. Mä tuossa kävinkin netissä, istuskelin melkein tunnin verran ja katselin Fiat Ducaton sisäilman suodattimen vaihto-opasvideoita. Ja kyllähän niitä sieltä löytyi, eli niiden perusteella se pitäisi olla helppo vaihtaa, hirveästi vaan ruuveja tosiaan. Paljon se itse suodatin maksoi, oliko 15 €, sitä luokkaa. Suodatin on sitten hankittu. Ei se maksanut kuin vajaa 20. Nyt ollaan menossa tuonne Vuosaaren satamaan, jossa ruvetaan purkamaan tuota keskikonsolia, jonka sisällä se raitisilmasuodatin on. Eli ajetaan nyt tuonne satamaan ja katsotaan semmonen hyvä tuulinen paikka, ettei tule hiki ja vaihdetaan suodatin. Sittenhän tässä ei olekaan enää kuin katsastus ja tuon ilmastointilaitteen huolto, niin sen jälkeen tää on ihan valmis sinne etelän reissuun. Eli 2 kuukauden päästähän meillä olisi tarkoitus lähteä tuonne etelän suuntaan pois täältä pimeästä ja kylmästä ja sateisesta Pohjolasta. Palataan sitten huhtikuussa takaisin. Isoa huoltoa tälle autolle ei tarvitse tehdä nyt, koska sen mä tein tuossa keväällä. Tultiin satamaan ja nyt aletaan sitten vaihtamaan tuota suodatinta. Eli tänne tarkoitetaan sitä, että täältä alhaalta pitää poistaa kaikki nämä. Ja sitten siellä voi joku toinen muovi, joka otetaan pois. Ruuveja on pirusti. Poistetaan se ja sitten sieltä löytyy kolo, johon saadaan tuo suodatin, joka on tämän näköinen tässä. Siinä on suodatin ja tää pitäisi saada sinne vanhan tilalle. Ruvetaan töihin ja otetaan välillä kuvaa, miten se sujuu. Mä olen tänne asentanut itse muutaman lisäruuvin, kun tuo alareuna meinasi aina vähän jäädä auki, niin irrotetaan nämäkin ruuvit, toisella puolella samanlainen. Tää olikin vähän pitempi ruuvi. Kun ruuvit on irrotettu, niin sitten otetaan tämä vaan pois tästä. Pitäisi lähteä ihan nostamalla näin. Eli se on siinä. Sitten seuraavaksi pitää ottaa tämä pelti tästä takana pois, joka on tässä kiinni. Mä oon tähän laittanut aikoinaan itse virran ulosoton, eli siinä on pääkytkin ja sitten siellä on USB-liitin ja sitten sieltä löytyy myöskin, että saa tupakan sytyttäjän tuolta. Irrotetaan tuo ja katsotaan minkä näköinen se on. Täällä näkyy sitten tuo suodattimen luukku vielä, otetaan tuosta muutama ruuvi irti, niin saadaan suodatin vaihdettua. Ja sitten saadaan nämä muoviromut kaikki takaisin sinne. Siellä se oli täällä näin tämä suodatin. Kerännyt vaikka mitä. Verrataan vähän tuohon uuteen, niin sitten näette. Tuossahan ne nyt on. Tuossa on vanha ja tuossa on tuo uusi. Ja jos vanhaa katsoo, niin kyllähän se on aika hemmetin likainen. Tää taas on sitten aivan puhdas. Nyt laitetaan tuo uusi tuonne. Tää on nimittäin vähän erilainenkin. Tää sanotaanko näin, että tää saattaa olla semmonen pikkasen jämäkämpi. Hieman kalliimpi kuin tämä tässä. Mennään ja laitetaan paikoilleen. Sinne se on pikkuhiljaa menossa. Uusi suodatin. Oi, sinne meni. Hyvin painui sinne. Laitetaan tuossa tuo kansi siihen päälle ja ruuvi kiinni. Voidaan kasata. Ei tää tämän vaikeampaa ollut.
Kansi on kiinni ja nyt laitetaan sitten nämä tästä takaisin paikoille. Noin. Se oli viimeinen ruuvi tällä puolella ja nyt tuolla toisella puolella on sitten 1, 2, 3 ruuvia. Jees. Ja sitten saadaan tuo lattialla makaava viimeinen muovikansi paikoilleen. Olin vähän hätäinen. Nämä ruuvithan tulee sitten vasta ton kannen kanssa kiinni. Eli täytyy ottaa pois ne. Noin. Eli ei laiteta näitä ruuveja vielä. Pieni virhe. Suotakaan se minulle anteeksi. Eli ne tulee sitten vasta kun tämä tästä niin tulee kiinni tuonne. Niin tuosta noista reiistä työnnetään sitten tämä ruuvi. Siinä se on nyt asennettua takaisin paikoilleen. Laitetaan tuohon ruuvinreikien kohdalle niin peitepalat ja romut takaisin, niin on kodikkaan näköistä. Joo, eikä toi varmaan 2-3 vuotta kestä toikin suodat, jos edellinen kesti 6 vuotta. Laitan vielä nuo romppeet takaisin tuohon paikoilleen ja sit suunnistan kohti kotia. Nythän mulla onkin semmoinen, voisiko sanoa A-luokan pidennetty viikonloppu ollut. Marita lähti meidän tyttären kanssani käymään Italiassa Pisassa, paikassa nimellä Pisa. He ovat siellä sateessa tutsuneet Pisan kaltevaan torniin ja Pisan kaupunkiin ja erilaisiin museoihin. He tulevat sieltä huomenna tiistaina pois. Eli minulla on ollut tämmöinen, voisiko sanoa, poikamies-ilta. Tiiviisti on kotona istunut ja saunassa käynyt, että ei ole tullut juuri mitään muuta tehtyä. No kaupassa ja sitten pojan kanssa käytiin eilen tuolla Bembölessä. Hän tarjosi minulle erittäin hyvän tuplaporilaisen bemböläläisessä grillissä, joka on kuulemma yksi niistä pääkaupunkiseudun suosituimmista. Ja jonosta päätellen se olikin todella hyvä. Eli Bembölen grillille kaikki vaan, jotka haluaa hyvää syötävää. Kiitos Harri siitä ruoasta muuten vielä. Unohdin tuossa ihan esitellä, että mähän taas kävin tuolla Temussa niin sanotusti heräteostoilla ja ostin tämmöisen istuinpäällinen. Se laitetaan tuohon kiinni ja se on ihan siistin näköinen, aina että tää on tämmönen vaalea. Sitten tässä on edessä tämmönen tasku. Sinne saa jotakin papereita tai muita jos haluaa. Ja ainoa, että se oli vähän liian vaalea, että eihän toi maksanut kuin 20, niitä on 2 kappaletta, niin täytyy sitten ostaa uusi, kun nämä menee huonoksi. Mutta että Temusta näitä saa. Nyt kun on hyvä työ tehty, niin voi ansaita hyvän lounaan. Tänään mä ajattelin, että tehdään sandwichi. Siihen tulee leipää, makkaraa, juustoa ja ehkä vähän jotakin vihreitäkin. Tehdään pannulla pikaisesti. Katsotaan miten se tehdään ja mitä siihen tulee. Minulla on tuossa tuommoinen rustiikkinen rouheleipä, josta olen jo 1 viipaleen leikannut. Kun on niin pehmeitä, niin leikataan tässä nyt tää toinen sitten valmiiksi. Noin. Eli siinä meillä on 2 tämmöistä hyvää leipäviipaletta, niin laitetaan ne tuonne paahtimeen. Meillä on paahdin kytketty inverteri. Nämä on vähän paksuja tänne, mutta kyllä ne menee kun laitetaan. Saavat siinä paahtua. Sitten laitetaan tulta pannun alle. Laitetaan muutama mortadella viipale, tässä tapauksessa 4 tuollaista hyvää viipaletta tuohon pannulle kypsyvään. Kun ne siinä jonkun verran saa väriä ja lämpenee toiselta puolelta, niin sitten käännetään ne. Ovat jo varmasti saaneet sen verran väriä nämä mortadella makkarat, italialaiset mortadella, oi, että käännetään ne. Ja nyt ne saa paistua tuosta toiselta puolelta ihan samalla tavalla yhtä herkullisen näköisiksi. Otetaan mortadella makkarat tuosta pois ja laitetaan ne tuohon lautaselle hetkeksi. Lisätään pannulle pieni pala, tässä tapauksessa oivariinia, kun ei voita sattunut olemaan. Noin, ja laitetaan pannulle sitten nämä äsken leivänpahtimessa olleet leipäviipaleet, niin saavat sitten hiukkasen lämmetä lisää. Painellaan hiukkasen. Näitä ei tarvitse paljon, nämä on nyt rapeaksi tuossa pahtuneet, mutta jotta saadaan niihin vähän kauniimpaa väriä, niin laitetaan vähän voita. Mä voisin oikeastaan lisää vähän oivariinia vielä siihen, niin saadaan kunnon väri. Oi, sieltä alkaa tulemaan ihan rustiikkista leipäviipaletta. Tuo voidaan kääntää vielä noin päin. Se on sen verran hyvän näköistä, että me laitetaan nyt tämä mortadella tähän leivän päälle.
siihen hiukkasen sinappia. Noin. Sitten laitetaan tämmöistä kermajuustoviipaleita. Tuossa mä nyt laiton 3, niin eiköhän ne kaikki siihen saada. Se on siinä. Nyt annetaan vähän aikaa lämmetä. Otetaan tuommoinen hörhöti ja sillä yritetään vähän sulattaa tuota juustoa, niin käy vähän nopeammin. Mulla on tässä tällainen, millä grilliä sytyttelee ja mulla ei ollut kunnon tuommoista tohotta ja kaasupulloa kytkettäväksi, niin täytyy laittaa näin. Eiköhän siinä nyt ole hyvä väri. Toiselle puolikkaalle laitetaan salaattia. Tuosta noin. Ja sitten vielä tuolle toiselle puolelle hiukkasen sinappia. Ja tämä sitten kääntää tähän tuossa noin. Siinä on nyt se meidän rustiikkinen sandwich. Leikataan se tuosta kahtia ja katsotaan miltä se näyttää. Ei hassumman näköinen. Kyllä tuosta kelpaa pieni välipala ottaa. Aletaan syömään ja kerrotaan oliko hyvää. Otetaan sitten leipää vähän. Eikö ole hyvän näköinen? Juomaksi tällä kertaa niin kylmää maitoa. Kyllä se Joshua Weissman osaa. Että ei ollut itse keksitty, vaikka pieniä muutoksia siihen teinkin. Todella hyvä tuo rustiikkinen leipä. Mä luulen, että sitä ei olisi tarvinnut edes tuossa pannussa, tuossa leivän paahtimessa ruveta paahtamaan. Sinne olisi voinut panna suoraan pannulle. Ja sitten tuo mortadella, joka on minun lapsuudestani todella tuttu makkara, niin sitähän ei nykyään oikeastaan saa monestakaan paikasta. Eli tämänkin mä sain tuolta Itä-Helsingistä Eastonin City Marketista. Oli tuommoista isoa mortadella. Se on italialainen makkara ja aikoinaan todella suosittu, mutta en tiedä mistä syystä nykyään sitä ei hirveästi suosita. Ainakin tässä leivässä se on hyvä ja kyllä mun mielestäni se maistuu leivänkin päällä oikein hyvältä. Minä jatkan tässä syömistä ja kaikki oli tässä tällä kertaa. Katsotaan mitä tulevaisuudessa keksitään ja missä ollaan. Ja muistahan peukuttaa jos pidit reseptistä ja videosta. Ei muuta. Moi moi!